Joo, huomenta kaikille. Me on Tiina Vormisto ja tuun tosissaan tuolta Etelä-Karjalasta Eksotesta ja työskentelen meidän perhepalveluissa palveluesimiehenä. Ja sen lisäksi me on noin 10 vuotta toiminut meidän perhepalveluissa ja nyt tämän vuoden alusta myös meidän koko perhe- ja sosiaalipalveluiden verkostokoordinaattorina. Eli kerron ehkä vähän siitä, että mistä tuun nyt, mistä omasta ajattelusta ja mistä yhteisestä ajattelusta työtä tekemään. Eli on peruskoulutukseltani psykologia. Hyvin työurani alussa kouluttauduin jo verkostoterapeutiksi. Ja voi sanoa, että kaikissa töissä, kaikissa organisaatioissa, kaikissa rakenteissa olen itse oman työni ja yhdessä muiden kanssa toiminut verkostomaisesti. Ja haluan nyt jo kiittää kokemusasiantuntijoiden puheenvuorot. Todella tärkeitä asioita nostitte esiin, kuten myös nyt Minna tässä aloituspuheenvuorossa. Ja aivan samoilla linjoilla tuolla meillä Etelä-Karjalassa on pitkän matkaa jo oltu. Ja jotenkin niin kuin tähän alkuun haluaisin sanoa, että minun näkökulmasta niin kuin nämä rakenteet on sellaisia, että ne voi toki mahdollistaa yhteistä työtä ja yhteistä kehittämistä. Ne voi olla myös tietyllä tavalla estämässä sitä, mutta mä ajattelen, että on ne rakenteet meillä mitkä hyvänsä, niin sitä yhteistä työtä ja tämmöistä dialogista verkostomaista työtä, jossa asiakasosallisuus on aivan niin kuin oleellisessa keskiössä, voi tehdä niin kuin riippumatta niistä verkostoista tai siis riippumatta niistä rakenteista, missä me työskennellään. Että on ne rakenteet, mitkä vaan, niin meidän pitää jotenkin pystyä koko ajan pitää se asiakasnäkökulma siinä keskiössä kaikessa. Etelä-Karjala on tämän näköinen kokonaisuus, eli meillä on 9 kuntaa ja Eksote aloitti toimintansa 2010 ja sitten meille tuli tämmöiset lasten ja nuorten talon kokonaisuudet 13 vuoden lopussa Lappeenrantaan ja 16 vuoden alusta sitten Imatralle. Ja kerron vähän siitä kehittämistyöstä, jotenkin niistä periaatteista, mitä näihin lasten ja nuorten talon kokonaisuuksien kehittämiseen on kuulunut ja sitten nyt matkustetaan sitten tai kehitetään kohti vielä perhekeskusmallia sitten tästä eteenpäin. Eksoten tärkein visio on toimintakykyisenä kotona. Ja se on se strateginen tavoite ja tähän me nojataan kaikessa toiminnassa. Ja lasten ja nuorten palveluissa se tarkoittaa ennen kaikkea sitä, että me ajatellaan laajasti, että meidän asiakkaita on lasten, nuorten ja heidän perheittensä lisäksi myös muut ammattilaiset, jotka työskentelee lasten ja nuorten ja perheiden kanssa. Ja ajatus on siitä, että me kaikilla mahdollisilla keinoilla pyrittäisiin auttamaan meidän asukkaita, kuntalaisia siihen, että heillä olisi mahdollisimman hyvä olla siellä omassa kotona ja omassa toimintaympäristössä. Ja tässä on vähän avattu sitä, että mitä se tarkoittaa siinä strategiavision tasolla. Ja meidän perhepalvelut on Eksoten vahvimmin integroitunut palvelualue ja se pitää sisällään meidän sosiaalipalvelut, perusterveydenhuollon palvelut ja erikoissairaanhoidon. Ja ajatus tosissaan siitä, että lapsi ja nuori kun tulee palveluun, niin hän tuo aina koko perheensä ja verkostonsa mukaan. Ja sen meidän työskentelyn yksi niin aivan ydinpainopiste on se, että kuinka me toimitaan tämän koko lapsen nuoren perheen verkoston kanssa tarpeenmukaisesti ja oikea-aikaisesti. Ja tämän esityksen yritin fokusoida vielä tähän, että miten me ollaan ajateltu sitä, että miten me onnistuttaisiin antamaan tätä nopeaa apua ja tukea mahdollisimman hyvin. Ja tässä on myös tiettyjä ohjaavia periaatteita, mitä toi Minnakin tuossa jo sanoi, mitä on yhtä lailla siellä Heinon alueella jumpattu ja mietitty yhdessä. Ja tässä on joitakin meidän ohjaavia periaatteita. Ja ajatus on siitä, että asiakas on meidän kaikkien yhteinen. Ja se tarkoittaa siitä, että kun riippumatta siitä, kenelle lapsi, nuori tai vanhemmat huolensa ilmaisee, niin se kuuluu kaikille ottaa koppia siitä asiasta ja kuunnella ja pohtia sitä, että mitä tässä voitaisiin tehdä. Ja sitten jos tarvitaan lisävoimavaroja, niin se ammattilainen on vastuussa siitä, että lähdetään kytkeytymään toisten kanssa. Tämä meidän palvelujärjestelmä on sen verran monimutkainen jopa meille ammattilaisille, saatikaan meidän asiakkaille. Että me asiakkaat tarvitsevat oikeasti meidän aktiivisen otteen ja tuen siinä, että he saavat sitä oikeaa apua. Ja me ammattilaiset ehkä pystytään se selvittämään, että mitä ketä tarvitaan, mistä ne löytyy, mutta asiakkaille tämä
näyttäytyy välillä ihan mahdottomana tehtävänä. Etenkin jos on voimavarat vähänkään vähissä, niin se on, vaatet oman kokemuksen mukaankin, niin lähes mahdoton yhtälö. Ja me ollaan rakennettu näitä talokokonaisuuksia Exoten, eli tosissaan meillä on tämä lasten ja nuorten talojen kokonaisuudet, meillä on aikuisten talojen kokonaisuudet ja sitten meillä on vanhusten ja vammaisten palveluiden kokonaisuudet. Et on myös rakennettu taloja siinä ideana, että työntekijöitä on koottu yhteen, jolloin työntekijät tulee tutuksi keskenään, palvelut tulee tutuksi ja se kytkeytyminen sen myötä on helpompaa. Mutta myös niin, että siellä alkaa syntyä sellaista kollektiivista niin kuin kansalaistietoisuutta siitä, että noihin taloihin kun menee, niin niihin voi mennä kaikkiin näihin meidän talokokonaisuuksiin ilman ajanvarausta. Ja se palveluohjaus tapahtuu sitten siitä saman tien. Ja jos on akuutti hätätilanne tai kriisitilanne, niin siitä lähtee myös ne palvelupolut saman tien. Myös niissä tilanteissa, että lähdetään auttamaan sitten myös akuuteissa tilanteissa. Sitten meillä on asiakaspalvelupuhelimia. Tai vastataan, ammattilaiset vastaa tähän aina. Ja me ollaan vähennetty niitä numeroita nyt niin, että ajatus siitä, että yksi numero ja yksi palvelu. Että sieltä löytyy sitten se palveluohjaus jo sitä kautta, että ne oikeat toimijat lähtee löytymään jo sen yhden puhelinsoiton takanta. Ja myös sähköinen yhteydenottopyyntökanava meillä on. Ja muita sähköisiä palveluja. Että yritetään koota myös niitä palveluja sillä tavalla nettiin, että sieltä pystyy myös asiakkaat itse etsimään sitä tietoa, että minne ottaa. Että ainakin löytyy se tieto, että minne voi nyt ensimmäiseksi ottaa yhteyttä, että mistä se asia voi lähteä liikkeelle. Vastuutyöntekijämallia olemme kehittäneet jo monta vuotta ja siinä nyt päästy askel kerralla pitemmälle niin, että meiltä esimerkiksi Effikasta löytyy vastuutyöntekijän nimi ja on sovittu sit niin, että hänen voi myös toinen ammattilainen olla yhteydessä ja sitä kautta niin kun löytyy se toinen työntekijä sieltä, joka tietää jo perheen asioista enemmän. Ja tämä on selvästi meitä niin kun työntekijät kertoo, että auttanut siinä kytkeytymisessä myös niin kun työntekijöiden kesken. Meillä on suuria vaikeuksia löytää myös työntekijätasolla toisiamme. Myös siis ihan tästä tietojärjestelmä niin kuin haasteista johtuen, mutta myös siitä, että mä ajattelen, että kun kerroit, että asenne ratkaisee aina, niin mun mielestä tämä on myös asennekysymys, että jokaisen työntekijän tehtävä olisi sitkeästi selvittää myös, ketä muita perheen ympärillä työskentelee, jotta se kytkeytyminen ylipäätään olisi mahdollista. Palveluiden räätälöinti tarkoittaa myös tätä, että istahetaan alas, kuunnellaan sitä asiakkaan huolta ja koko perheen tasoisesti. Meillä on vielä tosi vahva kulttuuri Suomessa yksilölähtöiseen työhön. Ja kun mennään perhelähtöiseen työhön ja ajatellaan sen koko perheen systeemiä, niin se menee vähän monimutkaiseksi. Ja siihen tulee sitten se asenneskysymys. Meillä on edelleen työntekijöiden, niin kun, me toisaalta ymmärrän sen, on paljon töitä, on aika paljon hoppua, niin on niin paljon helpompi ottaa se yksi asia vaan vastaan tai sen yhden ihmisen huoli sen sijaan, että alkaa katsoa sitä koko kokonaisuutta. Ja mitä ollaan sitten vielä kehitetty sitkeästi myös vuosien aikana nyt, niin se, että kun on nopea apua, se on tietysti se yksi kohta, että yritetään vastata siihen avun tarpeeseen mahdollisimman nopeasti, mutta sitten, että mitä se sitten on se apu, niin ollaan kehitetty koko ajan laajempaa valikkoa, hoitokuntoutus ja erilaisia ohjausmuotoja, eli sitten, että olisi sitä palveluvalikkoa erilaisiin asioihin mahdollisimman paljon tarjolla ja myös niin, että niihin ei olisi niin kuin hirveän pitkää odotusaikaa. Tiettyihin palveluihin meillä on vielä joutuu jonottamaan, mutta aika monista asioista ollaan saatu sitä jonoa purettua niin pois, että aika oikea-aikaisesti päästään jo myös siihen apuun. Ja tämä kulminoituu mun mielestä hirveän pitkälti laadukkaan verkostotyön asioihin. Ja meidän alueella koulutetaan laajasti meidän varhaiskasvatuksen koulun, aikuispalveluiden ja myös Exoten omaa henkilöstöä laadukkaan verkostotyön elementeistä. Että kuinka me tehdään tätä työtä myös niin, että ihan kun mennään sit verkostotyöhön ja kokouksiin, että nämä kokouksetkin olisivat siinä mielessä hoidollisia, että niistä syntyisi hyvää suunnitelmaa ja toivoa ja toimintamahdollisuuksia. Joskus nämä meidän kokouskäytännöt on semmoisia, että ne haavoittaa enemmän ja niistä tulee ehkä enemmän vähän vielä pettymyksiä, loukkaantumisia ja epäselvyyttä kuin selvyyttä. Ja tähän me ollaan nyt laajamuotoisesti yritetty koulutuksella myös niin kuin kiinnittää huomiota ja auttaa ammattilaisia toimimaan näissä laadukkaammin.
läheisverkostojen kytkeminen on semmoinen itselle varmaan niin kuin kaikista tärkein asia, että miten me saataisiin perheiden, heidän läheisten ja meidän työntekijöiden voimavaroja yhteen. Ja tässäkin on aika pitkää matkaa meillä ehkä vielä taivallettavana, että uskalletaan ja meille syntyy semmoiset mallit, että läheiset voi tulla mukaan. Mutta tätä kohti myös. Ja tästä palvelutarpeen arviosta, yhteistä suunnitelmasta puhuttiin ja samalla linjalla ollaan meille päin. Ja idea on myös se, että kaikki liikkuu sinne kasvuympäristöön, joka ainoan työntekijän tehtäviin kuuluu liikkuu, jos se on sen asiakkaan kannalta tärkeää ja tarpeellista. Ja konsultaatiokäytäntöjen selkeyttämistä ollaan tehty. Ja tämä kaikki edellyttää yhteistä johtamista, sitkeätä yhteistä johtamista, jossa on tiettyjä periaatteita. Ehkä että mä ajattelisin, että me tarvitaan perhekeskuksen kehittämisessäkin tiettyjä ohjaavia periaatteita, joita sitten voidaan johtaa. Jonne voidaan rakentaa koulutuksia, jonne voidaan rakentaa yhteisiä foorumeita myös työntekijöiden kanssa, että millä me sitä asennemuokkausta myös tehdään, että työntekijät sitoutuu tähän, mutta kyllä tämä ennen kaikkea vaatii meiltä esimiehiltä sitoutumista ja sitä yhteistä ajattelua ja niistä sopimuksien tekemistä ja niistä kiinni pitämistä. Ja tällä hetkellä meillä mennään tämän perhekeskuskokonaisuuden osalta niin, että sitä Lapeen mahdollistamissa johtajien työpajaa kokonaisuudessa nyt mietitään. Se otettu tämä perhekeskuskokonaisuuden johtaminen siihen nyt siksi ikään kuin kärkiasiaksi. Ja sitä nyt työstetään siellä sitä strategiaa ja asennetyötä tehdään nyt. Ja sitten siitä seuraavat askeleet on, että kuinka sitä lähdetään sitten vielä jalkauttamaan siitä sitten käytäntöön eteenpäin. Ja mä ajattelen myös, että niin meillä kuin muuallakin, niin tämä perhekeskuskokonaisuus on tärkeä kytkeä jo olemassa oleviin rakenteisiin ja olemassa oleviin toimintamalleihin. Ja siitäkin syystä varmaan niistä tulee vähän oman näköisiä ja omanlaisia eri puolilla Suomea. Mutta idea, varmasti perusidea ja lähtökohta on sama. Ja Etelä-Karjalassa se on meillä nyt niin tällä hetkellä menossa, että siinä on aika vahvasti nyt tämmöinen virtuaalisen perhekeskuksen idea, eli sitä rakennetaan nyt nimenomaan niin kuin sähköisien palveluiden ympärille ja tiedon rakentamista nettiin tai sähköisille alustoille, mutta sitten meillä on näitä fyysisiä perhekeskuksia ja kohtaamispisteitä eri puolilla Etelä-Karjalaa ja nyt sitten, että miten tämä kokonaisuus, miten tätä johdetaan ja minkälaisia johtamisen foorumeita ja kuten myös niin kuin työntekijätasoisia foorumeita pitää rakentaa, niin se on nyt sitten niitä seuraavia askeleita niin, että meidän asiakkaat sais mahdollisimman hyviä kohtaamisia, he tulisivat kuulluksi siellä, heidän asiansa ja huolensa vakavaksi otetuksi ja sitten työntekijät ottaa aktiivisen roolin siihen miettimiseen, että ketä muita tarvitaan mukaan. Kiitos.